Terve kaikki, se on Ihme94 tässä morjesta. Pelataan Minecraftia. Tässä näette, minä pelaan saksalaisella serverillä. Soulcraft DE. Kuten tekstistä tuskin ymmärrätte mitään. Mä oon koittanut tehdä serverille vähän suomalaista stylia. Että miten niinku toimii nämä fysiikat täällä. Joo, meikä on Heroskini. Joskus aikoinaan tullut tehtyä. Tässä nähdään vaan mennään tsekkaamaan vähän pihamaata. Ja siinä on joku saatana kuvan keinuminen päällä. Hoittelut siitä. Mutta kattoo tätä ensin suomi, että mä ymmärrän jotain näistä asetuksista. Nyt tapahtuu jotain. Hävis musiikit. Miksi? Tänne on joku vetänyt kultaa. Tässä ei ole kyllä mitään järkeä. No, tätä ylhäältä nähdään, että eikä rakentaa tuon homeen sille, että siinä on vähän kaikkea, Suomen lippu ennen kaikkea. Sitten pieni vesiharanta vastaava. Kyllähän joka talossa pitää, valot toimia. Pahoittelun niin pienestä lagiimisesta. Jota serverillä saattaa ilmaantua, kun tuo kuvausohjelma ei pysy perässä aina. Me voitais tänään ottaa kirves kun perhana. Saakaan nytten tehdä kirjoja ja tehdä kirjahyllyjä. Mutta siihen meidän pitää tehdä paperia. Kirjoitetaan noille kaikille jotain. Hallo alle vikets, eikä niinku se on suomeksi karkeasti arvioituna, niin terve kaikki, kuinka voitte. Tuskin saan edes siihen vastausta, mutta
kyllähän se on riittää kumminkin, ei sitä koskaan tiedä. Siemeniä. Vähän perisestä oli aloitus vähän tässä serveriä, kun en sanooko se nyt, kieli oli vähän hakusessa. Mut sitten se lähti menemään eteenpäin ja tämä on jännä efekti. Mistä sieluhiekaa, niin kaikki muuttuu synkäksi. No, aika omituista. Ihan sama. Ja miksiköhän mä menin tänne, koska mun pitää mennä tänne. Oikos minulla miekkaa? No muisti tämä saa. Mutta mä en tarvitse nyt sitä ollenkaan. Teepä roskin tätä turhaa paskaa. Stoneet sinne, hiekat sinne. Kivilaatta. Mullat. Niin unohdin varmaan mainita, että TNT ei toimi täällä, joka vähän rupesi tympimään kirjaimellisesti. Mistä mä voin ottaa tuon? Tier farmi on sitten on. Näitä paikkoja, missä on niinku kinkkuja YMS. On possuja, tämmösiä niinku samaisia paikkoja tavallaan mine. Eli sä voit mainata siellä sitä kultaa, kaikkea tämmöstä paskaa, mitä sä vaan ikinä tarvitset. Sitten on zombifarmi YMS, mistä sä voit saada XP:t. Nyt vaan mietitään, missä tuolla on lehmä. Lehmää turpa. Ensimmäiseksi videoksi mä uskon, että tää on suhtkot hyvä. Missähän täällä olisi lehmiä? En tuota viiti lyö tunkkuu, kun täällä on lauma. Okei, mitäs vittu? Eihän tää rupes sujuu. Mikä tuo noin? Yösaapu. Lisäksi mä voin tästä Soulcraftista esittää vähän niinku lyhyesti ja nopeasti nämä kaikki paikat, missä sitten on eri systeemeitä. Parhaiten varmaan se on ehkä helpoin minulle, jos minun kanssa pelaa, kuin että rupeaa selittää videolla.
Näin just kun umpiväsyneenä. Koitetaan nyt nopeasti tehdä jotain. No niin, missä on tuossa? Mennäs nyt tonne mun homeen, tehdään niitä. Tai no ei oikeastaan, meillä on kirves mukana, niin mennäänpä tuonne. Surmine. Elikkä tässä on niinku hiekkafarmi, kaivos, puufarmi. No, missä on vollefarmi? Tuolla. Eli nää jokainen on toistensa kopioita, mutta erilaisia. Yhdessä on kaivos, täältä saa saada villaa. Wuben vai mikä vittu se nyt olikaan, niin se Baum Farm, se on niinku puufarmi. Ei oikeastaan se on ihan sama mitä puuta. Katsotaan kuinka syvälle me päästään. Ja nyt tuli rajaa vastaan. Pelottavia ääniä. He? Ja tuttu ja turvallinen Suomi koti. Ja minä olen jättänyt ovetkin auki saakeli. Käympä sittenkin hakemassa vähän tulta. Tää oli vähän niinku... Niin, voidaan me käydä vielä se zombifarmi, mikä se nyt onkaan. Mä joudun vaan itse ottaa Sanokaapas nytten tekemään itse taikajuomaa. Että mä näen siellä säkkipimiässä jotakin ja nyt muistin, että mä heitin ne paskat menemään. Jonka johosta on pöllittävä tästä yksi. Ja oikeastaan 2.
On mulla redstone. Tuota ja tuota. Muuta mä en tarvikaan. Kun mä olisin kyllä tarvinnut toisen kultaisen porkkana, mutta ihan sama. No nyt saatiin noita 8 minuuttia kestäviä taikajuomia. Juodapa lärvin samaan tien. 1 kilometrin päähän Chur Monster Farm. Mitä helvettiä? No pomppipä nyt vittuu siitä. Ei tässä viimeksi ollut tätä läskeä. Magmavoidetta. Perään kun mennään yskä olla pienimuotoinen. Tää on vaikka huono paikka vähän niinku kuvauksen kannalta, koska saattaa lagata aika perkeleesti teille. Mistä mä oon vissiin saanut vastaan näitä limalaatikoita pomppimaan tänne. Miksi tehdään lasipulloja itse, kun niitä voi tappamalla saada? Mikäs taikajuoma sulla oli kädessä? Noppa se minuun. Laiska paska ei antanut. Mennäänpäs takas tänne meidän homeen nyt kun olette nähneet tämän minun hienon linnani. Niin. No yksi asia me voitais tehdä vielä teidän kanssa. Näette nuo kolot tossa noin niin. Rakennetaan siihen ikkunat. Me tarvitaan lapisia. Hiekkaa. Mitähän... No, lapisia meillä on tossa. Juu. Tätäpä pihasuusi ottaa turhaa paskaa pois. Me tuskin tehdään mitään näillä. No joo, lopuilla me tehdäänkin kyllä.
muista sitä mikä se oli se Sand Farmi. Mennäpä tuo surmineen, sieltähän me päästään. Tuolla. Noin, ja nyt mennään taas homeen. Miettikää tämäkin talo, tää rakennuksen ei mennyt kovin kauan silti, mutta tässä olisi niinku joka miehen unelma. Tämmönen vitun porno, purple, vitun paska, matto, lattia. Ja se, että sun sängyn yläpuolta vuottaa vettä läpi. Aivan ihana kämppä. Tämmönen lervan vihreä lattia sitten muualla talossa. Nam. Muuttasi heti varmasti. Lyö nuo hiekat. Tai kenenkäs riemurasia sitä hiekkaa oli tilattu. Tuota lapisia mun piti ottaa. Nakella vähän tätä semmoista tavaraa tonne, mitä nyt en tarvii ihan heti. Eli tässä tapauksessa on melkein kaikki. Just mietin, että joo, oli se silleen. Kohan mulla on muualla lasia? Ei tainnut olla. Sitten hauska katsoa näitä muiden rakennelmia, kun se, että sä pystyt menemään näiden kaikkien rakennuksiin täällä, mutta taas sitten sä et voi hajottaa täällä mitään, kuten näkyy. Mä en muista pystyykö peräti, joo, näitä pystyy tämmösiä perustarvikkeita käyttämään, mutta esimerkiksi uunia ja tommosta sä et voi käyttää. Okei. Tuolta pirun fiksu keksintö. Miksikään mua itellä käynyt mies tommosta. Mutta arkkuja tommosia sä et pysty käyttämään mitenkään. Mut se... Hetkonen. Joo, miksikä se ei tuohon laittanut mitään semmosia. Ja toiseksi sä et pysty periaatteessa rakentamaan sen tämmöiseen alueelle, mikä on ostettu. Et jos se on... Mitä helvettiä?
Et niinku itellä oli aloituksessa hirveän hankalaa se, että kun ei tiennyt miten tuommoiseen plantaasin pystyi ostamaan. No se meni sitten silleen, että nettiin semmoiselle sivuille, missä pystyy äänestämään vastaavaa. Ja sitä äänestyksestä sai sen 10 000 rahaa ja sitten pystyi tämän alueen ostaa sitten yksinkertaisesti. Ensikertalaiselle se oli melko hankalaa, mutta kyllä sen oppi sitten ja tässä sitä ollaan sitten. Sittenhän täällä on tommonen paikka kuin Free Build. Et siihen en ole vielä perehtynyt kuinka siellä rakennetaan, mutta se on mun käsityksen mukaan sellainen, että siellä niinku pystyy vähän niinku kaikki pistää paskaksi sun rakennelmat. Jos sulla ei oo suojausta, ja siitä suojauksesta mulla ei oo kärryä vielä. Ja eli tosiaan tästä piti tulla TNT-tykki. Niin kauan kuin ei pystynytkään laittamaan TNT, joka oli vähän perseestä. Laitetaan sitten niiden tilalle ikkunat. Ja väärä kohta tietysti. Joo, tuossa meni oikeaan kohtaan. Joo, mun video saattaa ehkä tämä ensimmäinen olla hieman tylsähkö, mutta taas sitten miettii, että jokainen meistä on joka hommassa ollut joskus aloittelija. Ja mullakin on vähän tuo ääni, kuten kuuluu varmasti painoksissa, koska flunssa ja yskä on ollut tässä päällä. Äänihuuletkin pieni. Mutta näihin tunnelmiin sanoisin, että kiitos kun katsoitte. Ja minulle voi pistää viesti, että mitä pelaattais seuraavana ja tälleen. Joo, se on ihme 94 ja kiitos ja kuitti katselijoille. Nähdään seuraavassa videossa.